Haluatko parantaa työyhteisösi turvallisuutta merkittävästi? Tutkimusten mukaan jokaista työtapaturmaa kohden voidaan tunnistaa tusina läheltä piti tilannetta ja satoja virheellisiä toimintatapoja, joita minimoimalla työtapaturma olisi voitu ehkäistä. Näihin pienempiin riskeihin ei usein puututa, koska niistä ilmoittaminen on työntekijöille liian vaivalloista. Tähän on tullut nyt ratkaisu. Lassie on helppokäyttöinen pilvipalvelu, joka osallistaa kaikki työntekijät rakentamaan ja ylläpitämään organisaatiosi turvallisuutta. Havaittuaan riskin, työntekijä ilmoittaa siitä vaivattomasti Lassie-mobiilisovelluksessa valitsemalla havainnon tyypin. Hän voi myös ottaa valokuvan, kirjoittaa kuvauksen ja arvioida tilanteen kriittisyyden. Havainto välittyy heti organisaation turvallisuusvastaavalle, joka näkee web-sovelluksensa kautta, missä ja milloin havainto tapahtui. Kysyy tarvittaessa pikaviestillä lisätietoja ilmoittajalta, laittaa ongelman tehokkaasti käsittelyyn ja tiedottaa muita työntekijöitä asiasta. Lassien analyysityökalulla voidaan ymmärtää paremmin riskien syntymiseen vaikuttavia tekijöitä ja tapoja ehkäistä niitä. Lassie on myös loistava kanava ohjeiden ja vinkkien jakamiseen tai vaikkapa laitteiden ylläpidon viestintään. Henkilöstön motivaatio ilmoittaa havaintoja kasvaa merkittävästi, kun he saavat nopean palautteen niiden hoidosta. Korkea turvallisuustaso parantaa organisaatiosi hyvinvointia ja kannattavuutta, joten ota sinäkin Lassie käyttöön nyt.